Oikein hyvää päivää ihmiset, tässä on Alisa. Ja tänään me tullaan tekemään historiaa. Nimittäin tänään Alisa tulee maistamaan ensimmäistä kertaa ikinä hänelle uusia ruokia, jotka on mulle ja teille täysin arkipäivää. Okei, nyt siellä jotkut saattaa olla silleen, Alisa siis maistaa jotain täysin normaaleja safkoja, mitä outoa siinä on, mut se on just se juttu. Nimittäin Alisa ei ole koskaan maistanut monia semmosia safkoja, mitkä on meille kaikille normaaleille ihmisille täysin normaaleja. Te ette ymmärrä, miten iso juttu tää on mulle. Joten mä en välitä p***kaa, jos tää video ei menesty. Tää on mulle suuri asia. No, mitä kaikkea sä etsit syö? No, ehdottomia eitä on ollut juusto. Aina 18 ikävuoteen asti mä en syönyt pizzaa. Mä maistoin sitä ensimmäisen kerran humalassa. Kaikki merenelävät. Melkein kaikki, mitä voi löytää jouluruokapöydästä. Esimerkiksi mulle joskus tarjoiltiin yhdessä kokouksessa valmiita voileipiä, joissa oli jotain juttuja sisällä. Mä en kehdannut sanoa ei, joten mä söin sen ja mua stressasi niin paljon, että mä sain migreenikohtauksen. Tää oli Alisan idea, että jos hän nyt itkee tai saa joku paniikkikohtauksen tai migreenikohtauksen tai kuolee, niin se on Alisan idea. Tää oli Alisan idea. Joo. Hyvät ihmiset, tämä on Alisa maistaa, Alisa maistaa, jee jee jee, tää on Alisa maistaa. Kananmuna. No niin, Alisa, ole hyvä. Tiedätkö mikä tämä on? Kyllä tiedän. Kananmuna. Ja ootko sä syönyt aikaisemmin kananmunaa? Tää on hyvä, kun sä aloitat ehkä niinku pahimmasta. Mm. Tästä tulee mieleen vaan ne kaikki köksön tunnit, kun siellä käsiteltiin aina kananmunaa. Ja lähtökohta oli se, että mä en halua edes koskea siihen. Tää on voissa paistettu kananmuna, jossa on suolaa päällä. Eli tosi basic. Ihan oikeesti. Sä pystyt siihen. Tää on todella jotenkin niinku väkivaltaista you can henkisesti. You can do it. Siis se on vaan kananmuna. Sä oot syönyt kanaa. Sä oot syönyt kananmunaa kaikissa leivoksissa. Siis herra jumala, miltä tää haisee? Kolmosella. Tää on suuri askel sulle, mut tosi minimaalinen askel yhteiskunnalle. Niin. Siis mulla menee oikeesti kroppa tässä kasi. Mä tiedän se jo nytte. Koska mua oikeesti stressaa tää ihan järkyttävän paljon. Muista, että tää oli sun idea. Niin oli. 3, 2, 1. Joo. Mitä? Mulla oikeesti... Kaikki, jotka miettii, että onko tämä joku vitsi. Tää ei oo vitsi. Oh god. Herra jumala. Miltä toi maistuu? En mä syö ruokia, jotka maistuu tolta. Siis se rakenne on ehkä niinku tässä kohtaa se kaikista pahin. Koska heti kun mä purasisin sitä, niin siitä tuli semmonen niljakas. Maistuiko se hyvältä? Ei todellakaan. Ja siis mun kroppa oli heti sitä mieltä, että ei. Se ei oo ruokaa. Asteikolla 1-10, kuinka hyvä oli tää? 1 alin. Okei, 1. Okei, eli 1/10. Söisitkö tätä uudestaan? En. Kyllä sä tuut tätä tää oli ihan syömään. Hirveetä. Voi luoja. Suolakurkku. Ainoa syy, miksi mä tykkään siitä, että sä et syö suolakurkkuja, on se, että jos sä syöt hampurilaista, niin sä annat ne suolakurkut mulle. Joo. Mä lupaan, että mä tuun jatkaa sitä. Mä veikkaan, että mä en tuu tykkäämään tästäkään yhtään. Eli tässä on kahdenlaista suolakurkkuu. Myrttisten perinteinen sekä tämmönen amerikkalainen makee kurkku. 1/4 kurkku. Se riittää kokemuksen antamiseen. Okei, hyväksytään. Okei, maista. Sä pystyt siihen. You can do. Tai sitten et. Se on outo. Tai siis tää on taas niitä, että kun mä en oo koskaan ennen maistanut mitään tommosta, se tuntuu siltä, että se ei oo ruokaa. Koska ei oo koskaan ennen maistanut ja mä oon kuitenkin elänyt melkein 23 vuotta. Makee kurkku. Tän sä voit syödä ihan kokonaan. Enkä. Tää on enemmän semmonen pikaruokaa Hesburger mäkkärikurkku. Okei. Okay. Tää on sitten taas semmonen diner kurkku. Rouskuu ihanasti. Saat sen alas. Toi oli ihan ok. Okei, asteikolla 1-10 tämä kurkku. 3/4/10. Entä asteikolla 1-10 tämä kurkku? Ehkä 5 tai 6. Ei huono. Parempi tulos kuin mitä mä ajattelin. Mä ajattelin, että sä et mene yhdessäkään ylityyliin 2.
Sour cream ja onion sipsit. Sipsit. Kerros vähän sun sipsitaustoista. Mä syön suolasipsejä. Mä en syö mitään muuta kuin suolasipsejä ja mä syön niitä pelkältään. Eli ainoa dippi, mitä mä suostun syömään, on siihen Oatlyn kaurafraitseen tehty sweet chili. Alisa ei syö mitään muuta sipsiä kuin perus suolattui sipsejä. Sour cream ja onion, se kaikista niin kuin kaikkien rakastama sipsimaku. Tää on ollut se kaikista pahin. No niin, ota sieltä. Se on aika... No, voi herregud. Maukasta. Tokat haukut. Ja koko sipsi meni. Mitä? Mitä? Tässä ei ole sitä tekstuuriongelmaa, joten tää on helppo saada alas. Tässä on tosi outo jälkimaku. Tai se jälkimaku on epämiellyttävä, mutta sitten tää niinku muuten tolleen kokemuksen yllättävän mauton. Mä en ymmärrä, miksi näitä haipataan. Siis tää jälkimaku niinku rakentuu koko ajan isommaksi ja isommaksi ja mä en tykkää siitä. Mä en tykkää tästä jälkimausta. Tulee jotenkin semmonen olo, kun olisi merisairas. Tässä on siis se mä tiedän nyt tästä ihan selkeäksi, että näitä mä en halua syödä. Mikä on arvosana? Nelonen. En mä näe itteeni syömässä noita. No mä en syö loput. Sinappi. Jotta sä et nyt joudu ihan täysin tätä sinappia tommosena syömään, niin tässä on sulle muutama vähän kärtsänyt ranu. Voi kiitos. No se näyttää löysältä kakalta. Oikeesti kun ihmisten ruokailutottumukset on sitä, että se näyttää kakalta tai haisee pierulta. Tästä tulee mieleen Mun tulee niin nälkä. Alakerran remontti. Sinne kun laitetaan uudet tapetit, niin kuulkaa se haisee täältä. Tässä on niinku ruokapotentiaalia, mutta tää on silti tosi outo ja ummehtunut. Ruokapotentiaalia. Koska se on ruokaa! Pitää ottaa tämmönen pieni toinen. Et sä kananmunaa saanut sen? No en, herran jumala, mä menisin oksentaa sen ennen kuin se oli mun suussa. Mä en ymmärrä, miksi tätä haipataan, koska tää on tosi tylsä. Tää kuitenkin yllättää positiivisesti sillä, että tää ei oo paha. Eli voisitko syödä lisää? Sitten vaikka seuraavana kesänä, kun me napataan jostain grilliltä humalassa safkaa illalla, niin mä voisin kuvitella, että mä voisin käyttää ranskalaiseni sinapin kautta. Vois jopa antaa kutosen. Kutonen? Mä pidän absoluuttisena voittona. Yes, damn. Siis jos me pelataan tyyliin kaveriporukalla jotain juomapeliä, niin Alisalla on aina se valttikortti, en oo koskaan pelissä, että hän voi sanoa, en oo koskaan syönyt juustohampurilaista. Tänään se muuttuu. Täysin normaali mäkkärin juustohampurilainen. Onks noin suolakurkkuja? Mitä toi keltainen on? Mitä sinne? Se juusto! Nyt me tehdään oikeesti historiaa. Ensimmäinen juustohampurilaishaukku ikinä. Ikinä? Et kato siinä, kun otat kunnon haukun. Onpa mauton. Noi luoja. Oh god. Mä tuun olemaan oikeesti rikki varmaan seuraavan viikon tämän jälkeen. Oh god. Mä tykkään siitä, miten mä syön mun hampurilaiset. Ja tää ei kuulu siihen. Joo, ei. Ei. Okei, toi oli virhearvio nyt. Eikö me? Ei, siis oikeesti niinku vatassa tuntuu silleen. Tiedätkö sä, että se alkaa niinku... Okei, arvosanalla 1-10. Juustohampurilainen. Me tehtiin tänään historiaa, ymmärrätkö? Joo. Tää on 3. 3? Sitten olisi vuorossa ehkä jopa se pahin. Mä en tiedä, kumpi on pahempi, tää vai kananmuna. Sushi. Mä itekin on vastikään alkanut tykkäämään sushista. Nyt sä pääset maistaa sitä. Mä oon nyt ottanut tähän 3 erilaista sushia. Lohta, mitä on vähän grillattu. Sitten tämmöstä teriyaki-lohta ja sitten kurkku, jossa ei oo kalaa. Mä oon tykännyt kalasta ainoastaan akvaariokalana, jolloin sitä ei mielellään kyllä syödä. Syöks sä mitään kalaa? Mä oon maistanut joskus jotain kalaa, oisko ollut lohta. Mm. Ja sitten pienenä meni kalapuikot. Mitä tää niinku on tarkoitus ottaa täältä? Ei mitenkään. Se on vaan lohta ja riisiä. Ja soijaa. Jopa isokin hauku. Lohta, riisiä ja soijaa. Okei. Okay. Heti kun nielas, niin... Vup. Onko hyvä? Liian kylmää. Liian kylmää? Wow! Sieltä tulee Yrjö. Kurkku sushi. Toi on huomattavasti parempi. Toi on lähestulkoon sitä, mitä mä syön. Lähestulkoon. Riisi ja kurkku. Ja se on jo. Kaupassa kun me oltiin, niin Alisa oli silleen, että ei sushi. Sitä mä en suostu maistaa. Ja nyt sä vaan maistoit sitä, etkä sä edes oksentanut. Melkein.
Se oli oikeasti tosi lähellä. Asteikolla 1-10 sushi. Toi kala oli kyllä niin kuin joku 2. Wow. Toi kurkku oli 5-6. Häh? Mä en niin kuin... Nice! Koska siinä ei ole mitään, mitä mä en periaatteessa söisi. Toi merileivä vähän epäilyttää mua. Mä tiedän parempiakin ruokia, joten mä veikkaan, että tuun todella, todella harvoin syömään. Mä olin niin pitkään sushin vastustaja, niin mä oon yllättynyt, että sä tykkäät näinkin paljon siitä. Tän jälkeen mä en enää suostu kyllä mihinkään. Kalja! Tänään on rilluntai. Olut on suomalaisten kansallisjuoma. Nyt pääset maistamaan olutta. Joo. Mä en ite välitä oluesta, joten mä oon yllättynyt, jos sä tykkäät siitä. Mikä mua tässä häiritsee eniten on ehdottomasti se haju. Ja sitten kun niitä tyhjiä tölkkejä löytyy, niin se haisee kaljalta. Kalja! Mä voin kuvitella, että tää maistuu täysin samalta kuin haisee, joka ei ole todellakaan kauhean kivaa. Ja hölökyn kölökyn. Oh god! Tiedätkö, sit kun se nielas, niin se on semmonen pahan maun juna, joka lähtee vetämään sua alas. Arvosana. 1/10. Noni, nyt on tehty historia. Sä oot syönyt juustohampurilaista, sushii, jopa kananmunaa. Mikä on fiilis? Ei kaduta, mutta oli tää aika traumaattista silti paikoin. Mitä kaikkia sä voisit syödä näistä uudestaan? Sinappi on varmaan aika matalan kynnyksen, sitä mä varmasti pystyn. Ja kananmuna? Ei todellakaan. Siihen mä en enää ikinä koske. Mitä sä sanoisit kaikille ihmisille, jotka rakastaa näitä safkoja, kuten minä? No mä kyseenalaistan valtaosan teistä ruokailutottumukset, etenkin jos te syötte kananmunaa. Älkää silti vihatko. Don't hate. Mutta kiitos kaikille, että katsoitte videon, tai itse asiassa kiitos sulle, että sä mahdollistit tämän videon ja toit jotain toivoa mun sydämeen. Te ette ehkä ymmärrä tätä, mutta me tehtiin tänään oikeasti historiaa. Me nähdään ensi kerralla, kun mä laitan Alisan maistamaan simpukoita ja etanoita. Alisa maistaa, Alisa maistaa.